Elämä kertaa. Ymmärrätkö sä, Chris, mitä se tarkoittaa? Elämä kertaa. On, ymmärrän. Mitä se tarkoittaa? Kerro. Tarkoittaa... Mitä sä olit? Esimerkiksi kerro sun nimeä, ikä ja harrastaa. Joo. Mistä sä kerrot? Itseni. Joo. Kato, jos on elämä kerta, mistä sä kerrot? Mä kerron mistä sä puhut? Mun elämä. Kyllä, kyllä. Mistä, Chris? Mistä sä kerrot? Sanotko uudestaan? Minun elämässä. Mistä? Elämästä. Hyvä, kyllä. Joo, mun elämästä. Joo, mä kerron mun elämästä. Oletko valmis kertomaan sun elämästä, Chris? Ei ole valmis. Okei, okay. Joo, en ole ihan valmis, tai olen valmis, kyllä. Olen valmis. Olen valmis. Mitä tekemään? Kertoa. Mitä tekemään? Pieni hetki, nyt minä en ymmärrä. Olen joo. Valmis. Kato, mitä? Syödä syömään. Olen valmis syömään. Joo, kirjoittaa. Olen valmis kirjoittamaan. Nyt verbi on kertoa. Verbien kertoa. Kertoa. Olen valmis. Olin valmis. Kerto. Mitä sanot? Joo, eli kato, olen valmis. Ne. Ja kysymys on, mitä tekemään? Okei. Okay. Olen valmis työstä tänään. Joo, kato. Syödä. Esimerkiksi syödä. Syömään. Syömään. Mitä tekemään syömään, okei? Okay? Niin. Joo. Kirjoittaa. Mitä tekemään? Kirjoitan. Kirjoittamaan. Tai maan. Kirjoittamaan. Mikä se on? Kirjoittamaan. Hyvä. Kirjoittamaan, joo. Ja nyt verbi on kertoa. Kertoa. Kertomaan. Hyvä. Kertomaan. Joo. Olen valmis kertomaan omasta elämästä esimerkiksi. Okei. Okay. Joo. Okay. Ymmärrätkö, Chris, tämän? Joo, ymmärrän. Joo. Eli olen valmis ja mitä tekemään? Joo, mään tai maan voi olla kertomaan. No. Joo, okei, okay. Hyvä. Oletko valmissa kertomaan? Valmis. Sun elämästä, no niin, joo, olen valmis, kyllä. No. Joo, no entä kamana? Oletko valmis kertomaan? Joo, sun valmis. Elämästä? Hyvä, hyvä, okei, okay. Kiitos. Nyt katsotaan, nyt sä pääset kertomaan. Chris, voisitko sä lukea tämän kysymyksen? Missä olet syntynyt? Joo. Minä olen syntynyt Filippiineiltä. Anteeksi, missä? Filippiineiltä. Joo. Okei, okay. Mistä sä olet kotoisin? Mistä? Filippiineiltä. Niin. Mutta missä olet syntynyt? Missä olet syntynyt? Sairaalassa. Ei. Kato, Filippiinit, eli no esimerkiksi Balilla. Niin. Joo, Filippiinit. Balilla. Asemalla. Tampereella. Okei. Okay.
Se on saari. Se on keske. Se on keske Filippiineillä. Okei. Okay. Kato. Filippiinit. Onko oikein tämä? On. Joo. Filippiinit. Ja sinä puhut Filippiineilta. Joo, ei ole oikein. Ei. Filippiineilla. Filippiineillä. Filippiineillä. Joo. Okei. Okay. Missä? Joo. Missä? Missä? Filippiineillä, Chris. Se on keskeä Filippiineillä. Kyllä, kyllä. Okei. Okay. Mutta jos kysymys on, mistä sinä olet kotoisin? Filippiineiltä, okei? Okay? Okay. Mutta nyt kysymys on, missä Filippiineillä, okei? Okay? Missä, okei. Okay. Joo, missä. On pitää kerro. Joo. Pitää kerro. Vähän vaikea. Se vaan vaikea. Vähän vaikea, kyllä. Eikä sanotaan taas Cebuassa. Mitä? Cebuassa. Onko se kaupunki? On. Cebu. Joo. Onko se Filippiineillä? On. Okei. Okay. Miten se kirjoitetaan? Se on C-E-B-U. C-E-B-U. B-U. Onko U. tämä? On. Cebu. Pieni hetki, mä tarkistan. Joo, on kyllä. Kaupunki Filippiineillä. Okei. Okay. Se voi olla myös... Se on saari, onko? On. On. Jos se on saari, mä luulen, että se on Cebulla. Pieni hetki, mä tarkistan. Cebulla. Joo. Odota. Cebu. Se on, se on kaupunki Cebun saarella. Joo, eli me puhutaan Cebulla, Chris. Joo. Cebulla. Joo. Miksi Turku sanoo Turussa? Turussa, kyllä. Koska se on vain, ei mitään sääntöä, no rules. Joo. Okay. Eli täytyy muistaa vain. Joo, täytyy muistaa, että okei, Tampere, Tampereella, mutta Turku, Turussa. Joo, ei ole mitään sääntöä, koska kaupunki. Joo, ja tämä Cebulla. Joo, on oikein, ei Cebussa. Esimerkiksi Lähti, se sanotaan Lähdessä. Lähdessä, kyllä, joo. Ei voi sanota, niin, Lähdessä. Joo, kyllä. Okay. Ei Lahdella. Joo, kyllä. Pitää muistaa. Joo, okay. Ei mitään muuta vaihtoehtoa. Kyllä. No niin. Mä olen syntynyt, sanotko uudestaan, Chris, missä olet syntynyt? Minä olen syntynyt Filippiineillä Cebulla. Joo, Filippiineillä Cebulla, kyllä. Okay. Joo. Millainen perhe sulla oli lapsena? Ihan ok. Anteeksi? Ihan ok perhe. Ihan ok. Oliko hyvä perhe? Oliko iso vai pieni? Ei se vähän pieni, koska olimme vain 5. Kaikki on 5. Mulla on vain yksi. Isä? Joo. Niin. Se on oksisku ja oksveli. Okei, okay. Joo. Isä, äiti ja 3 lasta. Niin. Okei, okay. Joo. Vain no, pieni perhe. No, joo. Se ei ole iso eikä ole tosi pieni. Joo. Niin. Kyllä. Minun perhe oli pieni. Pieni. Mun mielestä. Okay. Eli
sun mielestä. Joo, mun se on pieni. Okay, pieni mun mielestä. Mun mielestä. Ymmärrätkö sä, Chris, tämän? On, ymmärrän. Mun mielestä. Ei, joo, ymmärrän. Okei, okay. Mun mielestä. Joo. Minun perhe oli pieni mun mielestä. Isä. Äiti. Äiti. Ja veli. Okay, veli. Ja joo. Sisko. Mun veli. Onko iso veli vai pikku veli? Pikku veli. Sitten hyvä. Pikku. Joo. Pikku veli. Sitten joo. Sisko. Oliko pikku sisko vai iso sisko? Pikku myös. Pikku sisko. Pikku sisko. Niin. Joo, pikku sisko ja minä. Kyllä. Sinä. Kyllä. No. Joo. Isä, äiti, pikkuveli, pikkusisko ja minä. Kyllä. Minä olen. Hyvä. Chris, entä tämä kysymys? Mikä on ensimmäinen asia, jonka muistaa? Joo. Mitä tarkoittaa asia? Tai? Asia, think. The first, joo. What was the first thing? Or what is the first thing you remember from your childhood? Okay. Mä muistan, se noin joka päivä mennään uimassa merissä. Okei. Okay. Minä muistan, jo, kun uin meressä. Joo. Meressä joka päivä. Kyllä. Onko Filippiineillä talvi? Ei ole talvi. Ei ole talve. Joo. Aina onko kuuma ja sadevettä. Se vain kaksi kausi. Okei. Okay. Kaksi kausi. Kaksi kuukautta. Kaksi kuukautta. Joo. Se on vain kuuma, mikä se lämmin ja sadevettä. Satavettä. Satavettä, niin. Okei. Okay. Mutta siis voi uida meressä ihan on vuoden ympäri. Joo. Okei. Okay. Lämmintä on kyllä. Minä on, muistan, kun uin meressä joka päivä. Joo. Lapsena. Kun olin lapsi. When I was a kid. Okay. Kun olin lapsi. Joo. Kun olin lapsi. Kato. Kun olin lapsi. Ne. Se tarkoittaa sama, jos sinä puhut lapsena. Lapsena. Joo. Okay. Kyllä. Lapsena yksi sana. Okay. Se on sama juttu kuin jos sinä sanot kun olin lapsi. Esimerkiksi kun mä sanon kun olin lapsi, ihan sama. Kyllä. Okay. Joo, tai sinä puhut lapsena. Joo. Esimerkiksi minä lapsena. Lapsena mä soitin pianoa. Joo. Kun olin lapsi, mä soitin pianoa. Okei. Okay. Joo. Tai lapsena. Okay. Joo. Kyllä. No niin. Hyvä. Joo. Mitä instrumentteja sinä soitit lapsena, Chris? Mulla ei ole instrumenttia. Ei ole mitään instrumentteja. Mä yritän kitaro, mutta ei onnistu. Okei. Okay. Joo, ei onnistu. Miksi? Miksi ei onnistunut kitaran soittaminen? En mä tiedä, koska mä yritän, mutta ei toimi mulle. Okei. Mutta mikrofoni ok mulle, karaoke. Okei.
Okei. Eli sä laulat karaokea. Laulatko karaokea? Oo, laula. Joo. Käyt sä karaokebaarissa täällä Suomessa? On se Helsingissä ehkä vai kaksi kertaa. Mutta se on vaikea, koska ei ole paljon englanniksi musiikkia. Aina on siellä englanti, mutta ei ole mun kieli. Okei, okei, kyllä. Mikä oli se tagaloge? Sun äidinkiele, mikä oli se? Äidinkiele sibuano. Okei, joo. Puhutko sä tagalogea? On, mä puhun. Joo, hyvä, hyvä. Kyllä, okei. Jatketaan sitten. Nyt, Chris, voisitko sä kysyä Kamanalta? Chris. Okei. Samat mitä kysymykset. Joo, kenelle? Kamana. Kamana, Kamana kyllä. No niin, moi Kamana, missä olet syntynyt? Minä olin syntynyt Nepalissa. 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 Joo. Nepalissa. Oletko, Chris, sä käynyt Nepalissa? Ei, en käy. Joo. Entä Kamana, oletko sä käynyt Filippiineillä? Ei käynyt. Okei, haluatko? Joo. Haluatko, Kamana? Joo, Filippiineillä käynyt. Joo. Mä luulin, että se on tosi kaunis. Joo, tosi kaunis. Kaunis maa. Entä Nepal, Kamana? Onko kaunis maa? Joo, tosi kaunis. Joo. Kyllä. Varmaan se on kaunis. Joo, varmasti. Varmasti. Joo, varmasti. Kun sinä olet varma, Chris, when you're sure, like really sure, you say, sinä sanot varmasti. Varmasti. Joo. Varmasti, kyllä. Okei. Okei. Hyvä. Chris, kysy lisää. No niin, toinen kysymys. Millainen perhe sinulla oli lapsena? Minulla oli pieni perhe. Joo. Pieni perhe, joo. Joo. Pieni perhe. Joo, minulla oli pieni perhe. Isä, äiti, veli. Pikkuveli, isoveli. Isoveli. Isoveli, joo. Joo. Joo, ja minä. Ja minä. Kyllä, no niin. Eli yksi veli, yksi isoveli. Joo. Joo. Sisarus. Kuka on sisarus, Kamana? Isoveli. Joo, kyllä. Sisarus tarkoittaa veliä tai siskoa. Joo, se on sisko tai veli. Joo, sisarus, kyllä. Sisarus, kyllä, Chris. Sisko tai veli. Sisarus. Aha. Joo. Yksi sana. Sisarus. Joo. Sisarus. Kyllä. Sisko tai veli. Joo. Chris, voisitko sä kysyä Kamanalta vielä tämä? No niin, mikä on ensimmäinen asia, jonka muistat? Minä muistin kaverin kanssa. Joo, leikin mun kaverin kanssa. Ja. Joo. Ja minä muistin juhlin. Okei. Kun leikin mun kaverin kanssa ja juhlin. Mitä sä juhlit, Kamana? Paljon juhlia. Okei. Ja ja muistan, minkälaisia kivoja juhleja meillä oli. Onko oikein? Joo. Joo. Minkälaisia? Joo.
Ja muistin, kun menin kouluun. Kyllä, kun menin kouluun, joo. Kyllä. Kuinka vanha sä olit, kun sä menit kouluun? Kaman. Joo. Kuinka vanha sä olit, kun sä menit kouluun? Seitsemän vuotta. Oli viisi vuotta. Sitten okay. Menin kouluun. Joo, kyllä. Viisivuotiaana. Joo, vuotiaana. Joo, hyvä. Mä menin kouluun viisivuotiaana. Joo. Eli kun sinä olit 5 vuotta vanha. Kyllä, kyllä. Tosi hyvä. Kiitos. Nyt mä poistan nämä kaikki hetkane ja sitten otetaan tämä. Kamana, voisitko sä kysyä nyt Aapolta? Onko Aapo täällä? Joo. Joo, tervetuloa. Kiitos paljon. Joo. Kamana, kysy Aapolta. Joo. Millainen lapsuus sinulla oli? Minun lapsuus oli onnellinen tai joskus surullinen. Onneton, jää. Yeah. Okei, okay. Joo. Minun lapsuus oli onnellinen ja joskus onneton. Miksi joskus onneton? Miksi? Koska lapsena olen tosi paha, koska pidän pelata videopeliä tosi paljon. Okei. Okay. Joo, tykkäsin, Aapo. Joo. Tykkäsin. Tykkäsin, joo. Tykkäsin pelata videopeliä tosi paljon. Ja, joo. Mutta minun äiti ei pidä sitä. Ei pitä, tarkoita, että hän ei pitää, mä tykkään sitä. Joo. Kyllä. Tykkäsin pelata videopelejä tosi paljon, mutta mun äiti ei pitänyt, ei pitänyt siitä. Sitä jo, siksi hän sanoi, siitä. Hän sanoi, ala pelaa sitä, ja joo. Se tekee minulle tosi surullinen. Joo, se teki minut surulliseksi. Surulliseksi, aah. Joo, äiti sanoi, älä pelaa. Niitä. Joo, videopelejä. Videopelejä, ja. Kyllä, se teki minut surulliseksi. Uh-huh. Joo. Uh-huh. Kyllä. No entä nyt aikuisena, Aapo? Aikuisena. Pelaatko sä videopelejä? Tykän vielä pitää sitä. Okei. Okay. Tykän vielä pelata sitä. Niitä, joo. Niitä, kyllä. Mutta Kuinka usein? Kuinka usein? Sä pelaat? Joo, joka päivä. Okay. Joka päivä, mutta päivittäin, sori. Hän ole tosi paha nyt. Joo. Koska olen aikuinen nyt. Yeah. Joo. Joo. Mä pelaan niitä tai videopelejä. Niitä. Videopelejä, joo. Videopelejä päivittäin. Päivittäin. Joka päivä. Joka päivittäin. Päivä, päivittäin. Joo. Päivittäin. Oh, kyllä. Onko he sama? Ovatko se sama? Mitkä? Päivittäin ja joka päivä. Kyllä. Joo. Oh, joo. Päivittäin joka päivä. He ovat sama. Joo. Joka päivä. Maanantaina, tiistaina, keskiviikko, torstaina. Joo. Oh. Päivittäin. Päivisin tarkoittaa päivän aikana daytime. Joo. Daytime. Ei aamulla.
Oh, kiitos paljon. Päivän aikana, eli joka päivä päivän aikana. Oh. Kyllä. Okei. Okay? Okei. Okay. Hyvä. Kamana, voisitko sä kysyä nyt Aapolta? Ota joo. Tämä. Joo. Mitä sinä tykkäsit tehdä lapsena? Joo, lapsena minä tykkäsin pelata videopeliä tosi paljon. Joo. Entä mitä muuta sä tykkäsit tehdä? Mutta pidän pyöräillä Gustavan kanssa. Pyöräillä. Joo. Pyöräillä mun ystävän kanssa. Kaupunkien ympäri. Hyvä. joo, se on tosi kyllä. Hauskaa. Joo. Se oli tosi hauskaa. Oliko sulla hyvä pyörä? Hyvä pyörä. Minulla oli. Mutta, oli hyvä pyörä. Joo. Nyt. Kuka osti sulle sen? Anteeksi? Kuka osti? Ostaa. Kuka osti sulle sen? Gustava. Eli sinä olit lapsi. Sinä olit lapsi. Lapsi, joo. You were a kid, yes? Joo, a kid. Aapo, joo. Uh-huh. Sinä pyöräilit. Isän kanssa. Aha, okei. Okay. Joo, mun isän kanssa. Joo, mun isän kanssa. No niin, joo, mun isän kanssa. Tykkäsin pyöräillä. Joo. Mm-hmm. Kuka osti sulle pyörän? Kuka osti? Mun isän. Mun isä. Joo. Mun isä osti. Osti, joo. Mun isä osti. Mulle. Pyöräillä. Pyörän. Pyörän. Joo. Pyörän. Kyllä. Pyörä. Pyörän, joo. Joo, ymmärrätkö tämän? Pyörä, joo. Joo. Mutta en ymmärrä sitä vähän. Mikä se tarkoittaa koko lause? Joo. Minun isä osti joo. ostaa osta. Kaupasta. Joo, ymmärrän sitä. Okei. Eli ymmärrät, hyvä. Joo. No, joo. Kyllä. Kamana, jatketa. Joo. Voisitko sä kysyä? Missä olivat sinun ystäviä? Joo. Olivat heidän. Minun ystävä. Millainen kysymys tämä on? En ymmärrä. Kuka? Oli sun ystävä. Sinä haluat kysyä, ketkä he ovat tai millainen ystävä he ovat? Ei. Esimerkiksi... No, mun ystävä, mulla oli ystävä yksi vain tosi hyvä ystävä. Parha ystävä. Sen nimi on Leena. Mm. Joo, entä sulla? Oliko sulla hyvä ystävä? Joo, minulla on kaksi hyvää ystävää. Apo, ei he nyt. Joo. Ei nyt. Joo, kun sä olit lapsi. Minulla oli. Kaksi hyvää ystävää lapsena. Okei, okay, joo. He ovat Minkent. Okay. Minkent, this family's name, joo. Joo. He ovat burmalainen nimi. Joo, kyllä. Mm-hmm. Oliko poika? He ovat poika. Joo, oli poika. Molemmat ovat poika, joo. Kyllä. Okei, hyvä. Kiitos. Kiitos. No niin. Joo, Aapo, nyt sinä kysyt. Mm-hmm. Sinä kysyt ja keneltä sä kysyt? Katsotaan, onko täällä Quintaline? Oletko täällä? Kuka? Quintaline. Olen täällä. Quintaline. Quintaline. Joo. Haluatko sä puhua? Joo.
Joo, anteeksi, mulla on kysymys. Mä haluan viikon päivittää ja eli päivittäin on joka päivä. Kyllä. Kyllä. Päivittäin. Ja mitä on niin kun, jos mä haluan pusittaa jotain niin kun päivittää. Onko sama sana? Nyt mä en ymmärrä kysymystä. Kato. Elikkä päivittäin, joka päivä, maanantai, tiistai. Päivittäin niin joka päivä, mutta jo päivittää, niin kun uusitaan jotain joka päivä. Like to update englannin kielillä. Okei. Okay. Joo, se on päivittää, se on verbi. Joo. Miten se on sama? Onko sama sana? No, ei se ole sama sana. Ei. Päivittäin tarkoittaa joka päivä. Joo. Mutta päivittää, se on verbi. Okay. Joo, eli päivittää, kun esimerkiksi sulla on tietokone. Sä avaat sen ja siinä lukee, että päivitä, esimerkiksi, update, kyllä. Ei ole sama sana. Ei, kyllä. Voitko kirjoittaa se? Mä haluan... Voi olla, että ne on sukulaisia ehkä. Voi olla. Ehkä sisaruksia, joo. Mutta se on eri sana. Päivittää. Joo. Päivittäin. Joo. Elikkä ne voi olla, että tuo sana päivittäin on sisko. Sen verbin. Ehkä, en tiedä. Mutta kyllä kaksi eri sanaa. Joo. Kaksi eri sanaa. Tuo on verbi ja tuo on sitten... onko se adverbi sitten, kyllä, adverbi. Joo, vähän jo eri sana, kyllä. Kyllä. Okay. No niin, haluatko sä vastata kysymykseen? Joo, voin vastata. Kiitos, kyllä. No niin, Aapo. Okei, okay, olen valmis myös. Okay. Kysy vaan. Joo, tykäsitko kuulusta? Anteeksi, mä vauvasin. Tykäsitko koulusta? Sanokaa uudelleen, en kyllä. Joo, tykkään. Siis mun on lapsena mun on tykkään koulu. Hyvä, joo. Mulla on paljon kavereita koulusta. Joo. Tykkäsin koulusta, kun mulla oli... paljon kavereita koulussa. Hyvä, kyllä. Niin en tarvitsen kysyä miksi ei. Hän vastasi, on vastannut jo koska, eli miksi sä tykkäsit, koska oli paljon kavereita. Joo. Aapa, joo. Okei. Okay. Sitten seuraava kysymys. Mikä oli sinun lämpiaineesi koulussa? Ja miksi? Mm-hmm. Kuinteline? Tarkoitaako eli... Historia, kemia, matematiikka. Minun oli englanti. Joo. Englanti. Kyllä. Enkko. Onko se puhekieli? Enkko. On. Enkko. Joo. Enkko. Englanti. Miksi? Miksi? Joo, koska mä tykkään se englannin kieli opettaja. Okei. Okay. Joo. Koska tykkäsin. Joo. Tykkäsin englannin opettaja.
ajasta. Kyllä. Mm-hmm. Joo. Sen opettajasta. Kyllä. Mm-hmm. Hyvä. Aapa. Joo. Seuraava. Kuinka monta vuotta kävit koulua? Kuinka monta vuotta? Se oli kuusi vuotta. Kuusi vuotta. Okei. Mitä sitten tapahtui? Sen jälkeen pääsee lukioon. Okei. Joo. Kuusi vuotta. Entä peruskoulu? Oliko se peruskoulu? Peruskoulu. Kuusi vuotta. Peruskoulu oli kolme vuotta. Kyllä. Ja toinen oli myöskin kolme vuotta. Joo, no se on niin kuin peruskoulu. Okei, eli kuusi vuotta. No. Joo. Joo. Kävin koulua. Mistä sä oot kotoisin? Nigeriasta. Okei, kyllä. Kuinka kauan olet asunut täällä Suomessa? Tänä vuonna on 7 vuotta. 7 vuotta, kyllä. Ja puhut hyvin jo. Eiks vaan? Yritin puhua. Kyllä, sä yrität. Hyvin yrität. Hyvin puhut, kyllä. Joo. Kävin koulua 6 vuotta. Joo. 6 vuotta. Hyvä. Kyllä. Oliko sulla ystäviä koulussa, Gwendolyn? Paljon ystäviä. Joo, paljon kavereita, paljon ystäviä. Minusta se on vähän eri juttu. Kato, kaveri ja ystävä. Kavereita on yleensä paljon, mutta ystävä joskus yksi vain tai kaksi. Tosi hyvä ystävä. Joo. Kyllä. Kavereita on niin kuin korsi kaveleminen. Kyllä, esimerkiksi kyllä. Facebookissa on kavereita. Esimerkiksi mulla Facebookissa on 900 kaveria, mutta tämä ei ole ystävä. Se ei ole ystävä, se on kaveri. Joo. Facebookissa kaveri esimerkiksi, tai sitten työkaveri, mutta ei ole minun ystävä. Joo, ystävä. Niitä on yleensä vähän. Joo, 1 tai 2, 3 ehkä. Joo. Joo. Mulla on 2 ystäviä. Joo. Nyt, onko? Joo. Nyt. Joo, nyt on 2. Mutta... Paljon kyllä. Kavereita. Paljon kavereita, joo. 1 tai 2. 1 ystävä tai 2 ystävää ja sitten paljon kavereita, joo. Onko suomalaisia ystäviä? Onko suomalaisia ystäviä? Kavereita. On suomalaisia kavereita, okei. Kyllä. Mulla on 1 suomalainen ystävä, joo. Paras, no. The best, kyllä, aito ystävä, todellinen ystävä, paras ystävä, joo, ymmärrättekö tämän, aito. What it means? Real? Aito. Maybe it's, yeah, in English, maybe it's real. Joo, aito, ystävä. Todellinen. Is it true? True friend? No, I don't know. En tiedä, miten voi kääntää. Real friend. Okei. Okay. Joo, aito ystävä tai todellinen ystävä. Paras ystävä. Joo. Kyllä, se on tosi tärkeä asia elämässä, joo, jos on hyvä ystävä, vaikka yksi, mutta on olemassa. Joo, Aapo, it means exist, I think, on olemassa. Olemassa.
exist, maybe. Joo, eli kato. Se on olemassa. Oh, olemassa. Eli se on. I think it's like something like to exist or what is it? Englanniksi en minä muista kyllä hetkone. Mä voin tarkistaa. Odotapa. Ehkä Quintaline tietää. Olla. Joo, se on exist kyllä. Joo. Eli tämä sana englanniksi tämä. Joo. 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 Esimerkiksi rakkautta ei ole olemassa. Love doesn't exist. Uh-huh. Joo, kyllä. Tämä on hyvä. Olemassa. On olemassa. Toi olemassa. Se on tämä olla olemassa, Quintaline. Joo, yhdessä. Joo, eli tämä olla olemassa. Olla olemassa. To exist, okei? Okay? Joo, okay. Olla olemassa, eli se on olemassa. Mä on olemassa, joo. Kyllä, okei, okay. Hyvä. No niin, tuota. Jatketaan me teidän kanssa sunnuntaina sitten. Mm-hmm. Joo. Sunnuntaina me nähdään, oliko se kello 16? Oli. Joo, se oli 16. Kyllä, kello 16 sunnuntaina. Mm-hmm. Joo. Paljon kiitoksia. Aapo sulle, Chris, joo. No niin. Mana. Minulla on kysyttävää. Marina, Quintaline. Kiitos. Sori, Aapo. Joo, minulla on kysyttävää, että kysyvä. Joo. Onko se puhekieli olemassa? Ei. Joo, klassista. Joo, olla olemassa. Ei puhekieltä, ei. Joo, tämä on puhekieltä, Aapo, jos mä kirjoitan esimerkiksi mä oon olemassa. Mä oon, sitten tämä on puhekieltä. Joo, mutta olla olemassa ei. Ei ole puhekieltä. Joo, umalan. Kiitos paljon. Kyllä. Kiitos sulle ja kiitos kaikille ja nähdään sitten sunnuntaina. Joo. Kyllä, tervetuloa sunnuntaina kiitos sitten paljon. Kello 16. Kiitos. Moikka. Moikka. No moi. Tervetuloa.